Terveisiä Strasbourgin istuntoviikolta. Tältä viikolta nostan kaksi äänestystä ylitse muiden kymmenten ja kymmenten äänestysten. Ensinnäkin Euroopan unionissa me toivomme ja haluamme nostaa yritysten vastuuta ihmisoikeuskysymyksistä. Monikansalliset yhtiöt teettävät tuotteita, palveluita eri maissa ja me haluamme nyt, että ihmisoikeudet kuuluvat keskiöön, kun työntekijöiden oikeuksista tai tuotteiden valmistustavoista päätetään ja tehdään yhtiöissä ratkaisuja. Tämä kuulostaa itsestäänselvyydeltä, mutta näin ei valitettavasti ole, kun tuotantoketjuja mietitään ja alihankintaketjuja mietitään tuotteiden valmistuksenkin osalta. Toisena asiana on ehkä pieni, mutta konkreettinen asia ilmastonmuutoksen eteen tehtävästä työstä. Nyt Euroopan unionista äskettäin juuri äänestettiin sen puolesta, että auton valmistajien vastuuta vähäpäästöisten autojen osalta meille kaikille kuluttajille lisätään. Niin, että me pääsisimme sähkö- ja kaasuautoja enemmän käyttämään, kun valitsemme kulkutapaa ja kuljetustapaa tulevaisuudessa, myöskin raskaan kuljetusten osalta. Tämä on hyvä edistysaskel siihen, että auton valmistajat osallistuvat myöskin siihen, että ilmastonmuutos ja vähäpäästöisyys olisi sitä juttua tulevaisuudessa. Omassa henkilökohtaisessa elämässäni on ollut ensimmäinen kerta juttu ja tälle viikolle taas Euroopan unionin päätöksenteossa mukana pidin ensimmäisen puheenvuoroni istuntosalissa. Mutta ennen kaikkea olen päässyt tuuraamaan kehitysvaliokunnan puheenjohtaja Linda McVeiniä tällä viikolla ja erityisesti eilisestä päivästä jäi mieleen se, että komissaarit tapasin kaikki ja heidän kanssaan käytiin vuotuinen keskustelu siitä, että mitä konkreettista vielä Euroopan unionissa ja komissiossa tapahtuu EU-asioiden suhteen. Mitä tehdään vielä tämän vaalikauden osalta? Puhuttiin Brexitistä, ilmastokysymyksistä, puhuttiin EU:n budjetista, maahanmuuttokysymyksistä, hyvin monesta laajasta asiasta, mitä vielä voidaan Euroopan unionin päätöksenteossa niin parlamentissakin kuin komissiossakin tehdä. Näillä asioilla tällä viikolla täällä Strasbourgin päässä ollaan pyöritty.